päivää. Täällä puhutaan hyvistä ihmisistä ja hyvistä asioista. Ensin lähdemme viettämään kolmatta elämää. Olemme kaikki vanhoja esiintyjiä, ihan oikeastikin. Ja sen jälkeen ryntäämme maakuntiin, muu Suomeen, jossa tapaamme sysmäläisiä. Pitääkö vanhana elämistä hävetä? Meille vanhoille luotu uusi identiteetti on, että plus 65-vuotiaat esiintyvät median valokeilassa itse asiassa vain ongelmien kautta, vaikka me ansaitsemme muutakin kuin tämän vaivaisroolimme. Monelle eläkkeelle jääminen on shokeraava muutos. Se voi tarkoittaa pahimmillaan yksinäisyyttä ja ahdistusta. Mutta muutos se on yhtä kaikki. Eläkkeelle jäädään työelämän jälkeen elämästä, katoaa arvovaltaa, vanha status, työpaikka, työyhteisö, työtoverit, työmatkat, työterveyspalvelut ja työpaikkaruokailu. Pomona menetät edustustilin ja työsuhdeauton ja työsuhdeasunnon. Terve menoa siis asema ja aseman antama arvovalta, tuoli, jolla olet istunut ja jota on kumarrettu. Asenne ratkaisee, mikä on olo. Pitää valita, onko elämän lasi puolityhjä vai puoli täysi. Mutta toisaalta, hei, kolmas elämä antaa sinulle vastavuoroisesti tilalle päivässä 10 tuntia lisää ihan omaa aikaa. Nyt voi koota uudet ystäväpiirit, verestää vanhat kaverisuhteet. Ja me saamme kaikki herruuden tärkeimpään, omaan aikaan ja omaan elämään. Lasse Lehtinen, nyt on ollut aikaa ottaa vapaalla, iisisti ja rentona. Oliko sinun vaikea sopeutua olemaan rentona eläkkeellä? No ei oikeastaan, koska kun on kirjoittava ihminen, niin se jatkuu niin kauan kuin kynä pysyy kädessä. Ja varsinkin niin kauan, kun joku niitä julkaisee. Mutta vuoden 2009 jälkeen, kun jäin pois Euroopan parlamentista, niin minulla ei ole ollut semmoista lukujärjestystä, joka niin kuin pakottaisi tekemään jotakin tiettyyn aikaan. Eli tässä nyt on jo 20 vuotta saanut laatia oman lukujärjestyksensä. Eli ei vaikeutta, mutta tämä on hyvin yksilöllistä. Onko joku sinun kirjailijan työssäsi muuttunut? Sä kirjoitat aika laajalla skaalalla. Olet hauska veijarikirjailija, sitten teet väitöskirjaa Kekkosesta ja tutkit Risto Volasen kanssa historiaa ja muuta. Niin onko joku laji vanhetessaan saanut erilaisen luonteen? Eli oletko vähemmän hauska vai enemmän hauska? No ehkä historian tutkiminen, se on koko ajan kiinnostavampaa. Historia kiinnostaa sen takia, että suurin osa elämästämme sijaitsee siellä. Ja niin kuin vanhojen asioiden penkominen. Toinen semmoinen sanonta on, että historia on sen takia niin mielenkiintoista, että ei koskaan voi tietää, mitä menneisyydessä vielä tapahtuu. Uudet arkistolöydöt niin muuttavat koko kuvan siitä, että mitä silloin vuonna jotakin tapahtui ja miksi se tapahtui niin. Saattaa muuttaa ihan niin kuin käsityksen ajasta, aikakaudesta, tapahtumista. Oletko sinä 73-vuotiaana joutunut luopumaan jostain sen takia, että olet 73-vuotias? No tietysti reaktiot hidastuvat. Sen huomaa urheillessa tai metsästäessä, että ei ollut tietysti ihan yhtä vikkelä ja nopea kuin aikaisemmin. Sitten taas sitä voi vähän kokemuksella kompensoida. Mutta kyllähän tämä on koko ajan luopumista, että koko ajan pitää jostakin hellittää ja jos ei muuta, niin työmäärästä. Mutta sitten tietysti
jää pois myös sellaista turhaa touhuilua, mitä aikaisemmin kuin nuorempana teki, niin siitä taas tulee uutta aikaa ja uusia mahdollisuuksia. Antoiko se nuoruus, sinä olit myöskin erittäin nopeasti kansanedustaja, niin antoiko se nuoruus jonkun läpi elämän kestävän potkun? Kyllä kaikki liittyy kirjoittamiseen, siis siihen, että ja puhumiseen siis, eli ilmaisuun. Ja silloin 15 vanhana menin jo kesätoimittajaksi paikalliseen lehteen. Ja se ajatus siitä, että pystyy niin kun omia ajatuksiaan välittämään muille ja että se näkee painettuna lehdessä tai sitten myöhemmin jopa kirjana, niin kyllä se on sellainen asia, joka minua on kannatellut, että saa jotakin sanotuksi ja näkee työnsä tulokset. No millä tavalla sinä peittelet ikäsi? Oletko sinä vanha, ikääntynyt seniori, ukki vai millä nimellä toivot itseäsi kutsuttavan sekä perheen sisällä että yleisesti ottaen? Ruotsalaisilla on hyvä tämmöinen sanonta, lite äldre, vähän vanhempi. Mä olen jo toista vuotta rasvannut naamaani aina suihkun jälkeen. Arvostetaanko meitä vanhoja tarpeeksi suomalaisessa yhteiskunnassa nykyään? Ja onko käsitys vanhuudesta jo vanhentunut? Siinä on semmoinen ongelma, että sitten kun on tarpeeksi kokemusta, niin sille ei tahdo oikein löytyä käyttöä. Ja jonkinlainen semmoinen systeemi, jossa otettaisiin eläkeläisistä irti vielä jotakin, joku osa heidän osaamisestaan, niin se kyllä ehkä hyödyttäisi koko yhteiskuntaa. Ja nyt mä en tarkoita sitä, että eläkeläiset hyökkäisivät töihin uudelleen, mutta kukin kykynsä ja terveytensä mukaan. Mutta semmoista systeemiä näyttää olevan erittäin vaikea järjestää. Et siinä tulee jo vastaan sitten työelämän säännöt ja verottaja ja kaikki tämmöiset asiat. Mutta mä luulen, että tulevaisuus pakottaa myöskin siihen. Koska nythän otetaan tämä aritmeettinen malli, johon ollaan ajautumassa. Et ensin opiskellaan 30 vanhaksi. Sitten ollaan 30 vuotta työelämässä ja sen jälkeen eletään vielä 30 vuotta. Eli vain se keskimmäinen 30 vuotta 90 vuodesta ollaan ikään kuin hyödyllisiä yhteiskunnalle. Se malli ei kestä. Ei mikään rahoitus eikä mikään kestä tätä mallia. Mä oon miettinyt sitä, että kun sinä oot monitaitoinen mies ja ollut erilaisissa rooleissa yhteiskunnassa, että mikä niistä taidoista ja osista olisi sinua hyödyntänyt sitten vanhoilla päivilläsi eniten? No kyllä mä palaan takaisin tähän itseilmaisuun eli kirjoittamiseen. Että kyllä se on se kerran toimittaja, aina toimittaja. Ja sehän koskee sinua myöskin. Sinä olet kuitenkin ollut myös historioitsija ja kirjoittanut historiaan liittyviä kirjoja Kekkosesta, kuten mainitsin lähtien. Minkälaisen jäljen me jätämme sukupolvena itse historiaan, suuret ikäluokat? Tämähän on Suomen historian kaikkein aikojen onnekkain sukupolvi. Koska me synnyimme siihen sodan jälkeiseen Suomeen, ei tarvinnut kokea sotaa semmoisenaan. Ja sitten koko ajan mentiin eteenpäin, elintaso kasvoi ja niin kuin joka joulu lahjat paranivat. Ja sillä tavalla meillä oli se eteenpäinmenon tuntu ja se on ihan riittänyt näille päiville asti. Vaikka nyt tämä nykyinen 30-40 sukupolvi on saanut tietysti hirveän paljon paremman lähdön ja pehmeämmän lähdön, niin huomaan aika monesta puheenvuorosta, että siellä ei enää uskota välttämättä, että
asiat menee koko ajan eteenpäin, että huominen on aina parempi. Ja se luo semmoisen ilmapiirin, joka ei ole kiva eikä rakentava. Ja toivoisin, että me suuret ikäluokat voisimme sitten opettaa tuolle seuraavalle sukupolvelle sen, että ei pidä myöskään pessimismiin ruveta. Että kyllä asiat aina jotenkin ne aina keskimäärin paranevat. Voidaanko meitä syyttää ahneudesta tai jotain sillä tavalla, että me on syöty niin kuin kakusta isompi pala kuin meille kuului? Ei, koska se meitä edeltävä sotasukupolvi, niin sillä ei ollut paljon kakkua edes syötäväksi verrattuna meidän ikäpolveen. Ja nyt näillä nuorimmilla on taas enemmän kuin meillä. Nyt on kysymys vaan siitä, että miten se kakku jaetaan ja miten turvataan niin kuin mahdollisimman hyvä elämä mahdollisimman monelle. Mutta ei minusta tämä on tämmöinen, että ei näitä kannata niin hirveästi murehtia. Mä otin mukaan tänne semmoisen sarjakuvan, jossa Tenavissa mietitään tätä ihmiseloa. Ja siellä sanotaan, että jonain päivänä meidän pitää kaikkien kuolla. Ressu sanoo, niin mutta kaikkina muina päivinä ei tarvitse. Siinä on ihan oikea asennetta. Oletko sä eläkepommi ja taakka, taloudellinen taakka ja rasite yhteiskunnalle? Toivottavasti en, mutta kuten sanottu, niin tämä yhtälöhän on mahdoton. 30-vuotiaaksi opiskella, 30 vuotta töissä ja 30 vuotta eläkkeellä. Kuule Lasse, mistä sä oot nauttinut kaikista eniten eläkkeellä? Siitä, että olen oman lukujärjestykseni herra, paitsi rouva se on herrallakin, mutta noin periaatteessa. Mä olin ihan varma, että sanot, että hyvästä ruuasta. No mutta ulkonäkö pettää, mutta kyllä minä tykkään hyvästä ruuasta. Ikäpolvikeskustelussa ongelmana on, ettei yksikään työelämässä vielä oleva päättäjä, journalisti tai tutkija ole itse kokenut vanhuutta. Yhä ajatellaan myös, että me vanhat olemme saaneet jo liiankin suuren siivun hyvästä elämästä ja entistä parempi toimintakykymme siihen päälle on ansaitsematon lisäetu, joka olisi ikään kuin nuoremmilta pois. Vanhuuden viisauden arvostuksesta on siirretty laskemaan, mitä eläkeläinen maksaa. Yhteiskunta näkee meidät taakkapommina ja budjettikestävyyden uhkana. Tämän väärinkäsityksen muuten murskaan myöhemmin tässä ohjelmasarjassa perusteellisesti. Kukaan meistä vanhoista ei halua itsekään tulla kutsutuksi vanhana vanhaksi. Outo paradoksi. Vanhuuden keljuin asia taas on, että oma keho pettää, kun salaa meidät kaikki vaihe vaiheelta, elinelimeltä ja lopulta sammuttaa koko moottorin, vaikka sen estämiseksi on luotu tuhansien miljardien business, lääketeollisuus, ulkonäköongelmista, hyvinvointi, vapaa-aika ja ikinuoruuden harhaan saakka aivan elämämme loppuun. Tällöin kauneus kuvastamme uhkaa tulla helposti pilakuvamme. Lapsetkin hyväksyvät, että mummu ja vaari ovat vanhoja ja rakastavat heitä juuri siksi. Mummulla on aikaa, herkkuja ja vaarilla hyviä juttuja, huumorin taju. Sinä olet puhunut, Tarja, elämän nelikentästä, joka olisi hyvä olla tasapainossa. Mitä sä tarkoitat ja mitä tähän nelikenttään kuuluu? Nelikenttään kuuluu työ, minä itse, eli omat voimavarat, harrastukset, perhe ja sosiaaliset suhteet. Ja tämän nelikentän kuulin kyllä Jaakko Heinimäeltä ensimmäisen kerran ja hän antoi mun luvan käyttää sitä erilaisissa valmennuksissa. Ja juuri
kun ihmiset tutkivat sitten niin kuin itsekin, että missä asennossa nämä nelikentät ovat omassa elämässä, niin aika moni huomasi, että se työ nykyisinkin valtaa niin kuin ison osan siitä ihmisen kokonaisuudesta. Ja että mitä sitten tapahtuu, kun se työ jää pois. Niin, mitä sinulle tapahtui, kun se työ jäi pois? Onneksi havaitsin tämän vähän ennen, niin kuin toivon mukaan kaikki nekin, jotka näissä valmennuksissa olivat, koska aloin sitten miettiä todellakin, että mitä minä haluan tehdä, mitä haluan harrastaa, kun on aikaa. Ystävyyssuhteiden uudelleen lämmittäminen. Tai sitten löysin jopa ihan uusiakin ystäviä ystävien kautta. Eli aloin olla avoin ihmisille, kun huomasin, että jos näitä ei olisi ollut, kun perhettä juurikaan ei ole, kun puoliso ei ole lapsia eikä lastenlapsia, niin olisihan se ollut hirvittävän tyhjää. Mä luin jostain semmoisen selvityksen, että 80% meistä ei valmistaudu eläkkeelle millään lailla. Ja kysymys on kuitenkin tosiasiassa pian jo pisimmästä jaksosta elämässä, missä me ollaan mukana. Miten tämä on mahdollista, että me ollaan näin relaxed, rentoja siitä, mitä meitä odottaa loppuelämäksemme? Kumpi vastaa? No, eikö se aika luonnollista, että ei murehdita tulevia? Mutta sitä varten meillä on opetusta tarjolla täällä, koulutusta ja valmennusta, että on se hyvä varmaan ne, jotka nyt ovat semmoisia 5-5, 60, niin viimeistään nyt alkaisivat miettiä sitä, että onko nelikenttä tasapainossa. Niin, että onko meillä kunnioitusta vanhoja ihmisiä kohtaan siinä määrin kuin aikaisemmin? Ei ole. Ei ainakaan. Mitä media seuraa tai... Onko siinä osa meidän omaa syytämme, Lasse? No, pakkohan on sanoa, että aina kun me moitimme nuorempaa sukupolvea, niin pitää mennä vessan peilin eteen ja katsoa, että mehän heidät olemme kasvattaneet. Sitä saa mitä tilaa. Puhutaan pari sanaa vielä tuosta kauneudesta ja nuoruuden ihanteista, jota mainosmiehet tarjoavat meille. Me nähdään nykyään paljon vanhusfilmejä Yhdysvalloista, jossa on bulerattuja kauniita ihmisiä. Ja nyt mekin ollaan meikattuna tässä TV-studiossa. Mutta onko kauneuden ja nuoruuden tavoittelu mennyt vähän liiankin pitkälle? No, itse en ole lähtenyt näihin ihannointeihin mukaan. Että... Tätä vanhenemisen taitoa on vaikea opetella. Kolmas elämä antaa mahdollisuuden elää sitä elämää, joka on vielä jäänyt elämättä. Ja hyvä puoli tässä on sekin, ettei minun tai sinun tarvitse esittää enää yhtään mitään. Me voimme kulkea omia teitämme, miten tahdomme, ja nyt voi sanoa myös ei. En jaksa, enkä halua. Sen tiedän, ihan kokemuksestakin, että minä kuvasi tulee sinua vastaan peilistä tai muuten vanhoilla päivilläsi. Kun tiedät, kuka olet, tiedät todennäköisesti myös, mihin haluat ryhtyä. Rohkeus katsoa peiliin ja silmiin on vanhenemisen tärkein taito. On parempi tietää, mihin aikaansa käyttää, kuin antaa ajan vain kulua. On parempi tietää, mitä tahtoo, kuin antaa vain tapahtua. Ja yksinäisyyteen auttaa vain lopulta, että menee muiden joukkoon. Älykäs näkee monta kuvaa, viisas näkee koko kuvan. Jos vanhuuden viisaus on totta, on viisaus voimavara saavuttamassa historiallisen lakipisteensä juuri nyt suurten vanhuspolvien myötä. Eikö se kannattaisi ottaa käyttöön? Oletteko te vanhana rohkeita? Mä ainakin olen paljon rohkeampi kuin nuorena.
Totta kai, ja varsinkin sosiaalisissa tilanteissa, koska siinähän sitten kokemus näkyy. Että muistan, kun tulin Helsinkiin vuonna 1965, niin tulin tilaisuuksiin aina sen verran ajoissa, että minun ei tarvinnut kulkea niin kuin tervehtimässä muita, vaan sitten ne, jotka tuli myöhemmin, niin ne joutuvat sitten esittäytymään. Otetaanpas tämä yhdistämisajatus. Te olette kaikki olleet henkilöstöhallinnon, henkilöstövalmentamisen ja tämän tyyppisten asioiden kanssa tekemisissä. Mitä sieltä te voisitte sanoa, että työelämästä voitaisiin siirtää eläke-elämään? Paljonkin. Mä oon itse miettinyt sitä, kun mä oon siellä välivaiheessa edelleen. Mä teen vielä töitä ja tämän ikäisenä ja siinä mielessä mä näen sen juuri, että mä olen siellä vähän toisella jalalla ja toisella sitten eläkkeellä, niin paljonkin voidaan siirtää sitä, koska mä koen, että samat lainalaisuudet aika pitkälle toimii tässä hommassa, että sun pitää niin kuin olla utelias. Ja se uteliaisuus tarkoittaa sitä, että sä oot utelias uusia asioiden suhteen, koska se pitää tämän pitempään kunnossa. Ja se koskee ihan eläkkeellä oloa, se koskee työelämässä oloa. Uteliaisuus on avainsana. Ja sitä kautta, kun sä opit sitten uusia asioita ja oot kiinni elämässä, sitä kautta sä myös, sun asenne on koko ajan myönteinen. Ja silloin suhun niin kuin leviää tätä niin sanottua myönteistä stressiä, joka on tämmöistä erittäin vahvaa semmoista myönteistä virtaa tuolla meidän suonistossa ja antaa varmasti esimerkiksi näiden geneettisten sairauksien odottaa itseään pidempään kuin että ne tulisi aikaisemmin. Et tämmöisiä myönteisiä stressikokemuksia, yleensä puhutaan siitä kielteisestä, niin ehdottomasti tarvittaisiin lisää. Mä lisäisin tuohon, mitä HP sanoi, että myös osaaminen ja vaikuttaminen on kaksi työelämän taitoa. Osaamisen kehittäminen, työelämän taitoja, jotka on tärkeää siirtää myös eläkkeelle. Monihan huomaa sitten vihdoin eläkkeellä ollessaan, että esimerkiksi vaikka nyt historia, taidehistoria, kielet, sukan kutuminen, kaikki nämä ovat sellaisia asioita, joita mä oon halunnut tehdä, oppia lisää koko työelämäni ajan, mutta kun ei ole ollut aikaa. Sitku. Eikä voima. Se on sitä sitku. Aivan. Tämä sitku tulee päättämään tämän keskustelun. Kertokaapa, paljonko on sitkua siis sitten, kun elämää teitä jäi viettämättä ja kuinka paljon olette sitä toteuttaneet tässä eläkepäivinä. Me aloitetaan vaikka Lassesta. Kyllä mä olen aina yrittänyt tehdä sen saman tien, oli ikä mikä tahansa, koska lähteä mukaan erilaisiin juttuihin, koska sitku on yleensä ihan liian myöhään. Joo, mä täsmälleen sanon edelleen, että mä olen Lassen kanssa samaa mieltä, että sitä ei tarvita. Mä elän ainakin tässä ja nyt ehdottomasti, koska se on se paras juttu, mitä mä tiedän. Jäikö sulla sitkuvelkaa? Ei oikeastaan, varsinkin sen jälkeen, kun päätin muuttaa talveksi Espanjaan. Iveli Antti, voisin kiteyttää tällaisen sloganiin tämän koko tarinan koskien meitä kaikkia. Tässä oli jo, ja se on se, että mä olen itse 71 syntymävuoden mukaan fyysisesti, mutta henkisesti mä olen 35. Tähän kiteytyy juuri sen takia kaikki, että meillä on jommassa kummassa vähän petrattavaa. Ja nyt mun kohdalla se on nimenomaan tämä fysiikka. Otetaan tästä HP-näytys kiinni. Mikä on sun henkinen ikäs omasta mielestäsi, Lasse? Mä toivon, että se on noin 50, koska silloin on jo kokemusta tarpeeksi, mutta ei vielä riittävästi. Entäs Tarja? Mä olen samaa mieltä kuin Lasse, että mäkin kuvittelin olevani jotain sitten noin 50, koska just on kokemusta, myös voimavaroa, intoa oppia uutta, kykyä oppia paljonkin uutta. Ja innostusta uusiin haasteisiin. Ai jaa. Mä oon 72-vuotias henkisesti ja fyysisesti. Mä en näe mitään tarvetta olla nuorempi. Lykka till.
Pitkä ikä on suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan suuri saavutus, jokaisen meidän suurin unelmamme. Elää kauan on toteutunut. Tämä pidempi elämä pitää nyt ajatella kokonaan uudelleen. Sysmä on itähämäläinen pitäjä, joka on tunnettu isoista kartanoistaan. Tänä päivänä Sysmässä on vielä 10 kartanoa, joista 6 on 1800-luvun alussa tai sitä ennen rakennettu kartanon päärakennus. Pitäjän nimekkäimpiä aatelissukuja ovat Tandefelt, Silferbögel ja Reitsuvut. Sysmä tunnetaan myös kauniista luonnostaan ja siitä, että pääkaupunkiseudun asukkaat muodostavat kesäisin Sysmän suurimman maallemuuttajaryhmän vapaa-ajan asukkaat. Mutta nyt Sysmä on valmis ottamaan vastaan myös espoolaiset ja muut eläkeläiset pysyvästi kunnan asukkaiksi. Sysmässä on ymmärretty, että eläkeläinen ei ole uhka, vaan mahdollisuus. Olen esittänyt Sysmän matkailu- ja markkinointineuvoja Raija Hänniselle kysymyksen, mitä minun tulisi nähdä ja ketä minun pitäisi tavata Sysmässä. Raija kertoo, että voisin aloittaa tapaamalla hänet Päijänteen rannalla paikassa, jonka nimi on Marina. Raija suosittelee, että Sysmässä kannattaa tutustua kulttuuriin. Sysmän suvisoitto alkoi jo yli 30 vuotta sitten ja vuonna 1970 aloitettu taidetapahtuma Suvipings keräsi parhaimmillaan kesän aikana yli 30 000 kävijää. Kun Suvipings loppui vuonna 2007, Sysmän kunta osti Päijänteen rannalla sijaitsevan kiinteistön ja maa-alueet vuonna 2013. Viime viikolla kerroimme, miten Pyhännän kunta loi teollisuudelle ja yrittäjille puitteet toimia ja menestyä kunnassa. Sysmä puolestaan on painottanut matkailuun samalla tavalla. Yrjänä Ahto on johtanut Pinksinmäkeä vuodesta 2015 lähtien. No mikä on taidenäyttelyn osuus tänä päivänä? No taidenäyttely on, sanotaanko, oleellinen osa tätä viihtymöajatusta. Se antaa nimenomaan tämän kulttuurielämyksen. Me haluamme jatkaa Suvipinksin perinnettä, että tämä nimenomaan olisi kulttuuripaikka. Täällä nimenomaan olisi Suomen kesän parhaimmistoa olevaa taidetta, taidenäyttelyä tarjolla. Ja kunnioitetaan tätä savolaisten rakentamaa perinnettä, kulttuuripaikan perinnettä, lisättynä nyt sitten melko lailla kattavammilla ravintolapalveluilla. Kuinka suuri merkitys on sillä, että kenen tauluja tuonne, maalauksia tuonne ripustetaan? No se on vaikea kysymys, johon ei varmasti semmoista oikeata vastausta löydy, mutta kyllähän me olemme pyrkineet nimenomaan saamaan tänne suomalaisia, lähinnä kotimaisia eturivin nimiä, taiteilijoita, jotka on tuttuja kohtuullisen suurelle yleisölle, että se nimenomaan lisää sitä houkuttelevaisuutta. Yksi nimihän on tässä tämän paikan kannalta ollut ylitse muiden Marjatta Tapiola, joka on yksi aivan tietenkin tunnetuimmista nykytaiteilijoista, ja hänen ateljeensa ja kotipaikkansa on Sysmässä. Ja toissa ja kesänä, juuret 400 vuoden takaa. Ja Marjattahan sitten yhtenä toissa kesänä oli meillä yhtenä taiteilijana, ja se tietysti on ollut tämmöinen iso asia tämän paikan kannalta, että myös tämä kunnassa majaansa pitävä suuri taiteilijanimi on ollut paikalla. Niin, Yrjänä Ahto toteuttaa sitä unelmaa, joka minulla aina on, mutta sanon suoraan, etten ole vähäkään kateellinen, koska tiedän kuinka paljon hän harrastuksessa eteen raataman pitää. Onko sulla kivaa? Joo, kyllä on kivaa. Että tämähän on 6. vuosi tässä. Ja voi sanoa, että näiden vuosien varrella niin työmäärät on ollut välillä
todella kovia. Että voi sanoa, että en sanoisi sillä tavalla, että päivääkään en vaihtaisi pois, joka yleensä muutenkin on valhe tietysti. Mutta kyllä enimmäkseen on kivaa. Tämä on mukavaa puuhaa. Nyt mulla on hirveän hyvä henkilökunta. Mä oon paljon vähemmällä päässyt tänä vuonna niin kuin tämmöisen suoran työkurman kanssa. Ja silloin se on erityisesti kivaa. Mä teen kaikkea. Mä olen semmoinen yleismies ja pystyn auttamaan missä vaan. Ja silloin tämä on erityisesti kivaa. Mutta kyllä tämä on kivaa. Siis tämä harrastushan on semmoinen, harrastuksen ja työntekon ero. Työnteon ero, tiedätkö mikä se on? Harrastuksen ja työnteon ensimmäinen ero on se, että työnteosta maksetaan ja harrastukset maksaa. Kyllä. Ja sitten jos on kysymys harrastuksesta ja jos ei se ole kivaa, niin miksi sitä kutsutaan? Tyhmyydeksi. Näihin sanoihin päätämme tämän keskustelun, mutta me lähdemme viettämään aikaa viihtymässä ja katsomaan paikkoja. Näin teemme. Kuinka paljon teillä käy tämmöisiä ryhmiä? Siellä on nytkin Sysmän kansalliset seniorit. Jonkin verran käy ryhmiä erikseen. Suuri osa nauttii taiteesta ja miljööstä täällä tosiaan omalla mökkilomallansa. Ja iltapäiväasiakkaalle sitten mielellään tarjotaan a la carte -ruokaa. Tänä vuonna on tarjottu sitä aamupäivästä lähtien. Ensi vuonna todennäköisesti aloitetaan sitten kello 13-14 a la carte. Ja se taas on sitten hieman viimeistellympää ruokaa, mutta sittenkin rehellistä, hyvää ruokaa, hyvän palvelun kerran. Tuleeko se tästä lähiseudulta se? Suurin osa. Kaikki, mitä pystytään käyttämään läheltä, niin tulee läheltä. Tänä vuonna mä oon poiminut tänne itse mustikoita ja tehnyt piirakoita. Vadelmia tuli tosi paljon. Että mä oon kalastanut tuosta laiturilta, aina kun oon ehtinyt ongella tosin, että saadaan isoja lahnoja siitä. Pieniä muikkojakin on saanut viimeksi eilen. Ja tehdään niistä sitten kalaliemen pohja. Eli mahdollisimman paljon yritetään käyttää tätä paikallista tuotetta. Sysmässä Sysmän ruokaa. Sysmässä Sysmän ruokaa. Torilta tuo Yrjänä meille muikut aina tuoreena. Paikallinen kalastajana sieltä kalastaa. Paikallista leipomaa käytettiin niin kauan kuin se oli auki. Eilen tehtiin itse pullaa. Ensi vuonna toivottavasti tehdään leipää myös alusta lähtien itse. Matkailu on Sysmälle yhtä tärkeä tulonlähde kuin teollisuus Pyhännällä. Pinksimäki tavoittelee Suomen kulttuurikesässä liikkuvia matkailijoita ja aivan kylän keskustassa sijaitseva camping-alue on kuin tehty karavaanareja. Me kävimme paikalla kesän lopussa, jolloin tulevaisuuden näkymät olivat jo hiukan positiivisemmat kuin koronakeväällä. Huhtikuu oli katastrofaalinen. Mä varmaan maksoin enemmän majoituksia takaisin, mitä meillä tuli talon rahaa ja kaikki peruttiin, kaikki toukokuun, alkukesän, kesäkuun, kaikki ryhmätapaamiset, kaikki kokouskahvit ja pullakahvit ja kaikki mahdolliset, kaikki, eikä ole ketään missään, mutta uskoin siihen, että kotimaan matkailu tulee kuitenkin kasvamaan, vaikka vähän hurjalle näytti ja sitten käytettiin se kevät sillä lailla hyödyksi, että me esimerkiksi rakennettiin uutta terassia tähän ja kaikki näin tonttia kuntoon ja kyllä se, kun kesäkuu alkoi, ja samaan aikaan, kun sai alkaa anniskelemaan ja sai ruokatouhut ja sitten alkoi se aurinko, niin siitä asti on nyt kyllä juostu. Eikä tunnu loppua olevan tässä kohtaa, että ollaan oltu ihan ihmeissään tämän ihmismäärän kanssa. Millä sä pidät nämä karavaanarit ja matkailuautoilijat ja mökkivieraat ja muut tyytyväiset? No kyllä mä sanon, että se siisteys varmaan on se, mistä tulee eniten ehkä kiitosta. Ja sitten mulla, kun mä oon aloittanut tämän leirintäaluetouhun, mä oon siis nuorisotyöntekijä perusammatiltani, niin mä silloin mietin, että mitähän tällaisessa paikassa, tää tuli vähän extemporea ja nopsaa tää homma mulle, niin mä ajattelin, että jos mulla on loistava henkilökunta ja kaikki on ystävällisiä, iloisia, tyytyväisiä ja niin kun antaa itsestänsä parhaansa meidän asiakkaille. Mulla on tontti siisti ja nurtsit leikattu. Niin mitäs mä voin niin kuin muuta tehdä? Ja nyt tämän 7 vuotta mä oon aina palaan siihen, että hyvä henkilökunta, paikat siistinä, nurtsit ajettu. Ja aina, niin kuin, että sitä kaikkea muuta voi rakennella siihen ympärille. Mutta kyllähän nämä karavaanarit, heillä on kuitenkin oma koti, miltei koti, millä he tänne tulee. Ja heillä on siellä kaikki, niin hehän arvostaa sitä, mitä tiloja he täällä käyttää ja minkä niitä. Se on ollut kyllä. Kuinka paljon ihmiset
ovat vakioasiakkaat, että nämä karavaanarit näin muuten, niin kuinka monta kertaa vuodessa he palaavat vai tuleeko ne koko kesäksi? No tietysti kauempaa tulevat käy varmaan kerran vuodessa, pari kertaa, mutta sitten meillä on tosi paljon tässä lähialueelta Heinolan Vääksyn tästä ympäristä Järvenpään vähän sinne Uudenmaalle, niin kyllä ne käy useamman kerran kesässä meillä. Tietysti kelit aika paljon vaikuttaa, mutta kun aurinko paistaa, niin kyllä porukat on liikkeellä. Ihania tuttavuuksia tullut ja ystävyyksiä jo tässä. Ja alussa mua vähän pelotti, että mitä mä muistan, että kun mä paljon juttelen ja näkee ihmisiä, että mitä mä muistan kaikki, että et tosin oloa, jos en mä sitten muistakaan nimistä, mulla ei ole hajua ikinä, mutta kasvot mä muistan ja tarinat ja mistä he tulee ja on tosi ihana kyllä nähdä niitä ja tuttuja aina täällä, että on paljon vakkareita. Koronakevät painoi yrittäjät hetkeksi polvilleen. Kesä antoi toivoa. Entä löytyykö vieläkin uskoa tulevaisuuteen? Kyllä mä näen tosi positiivisena. Kotimaan matkailu on ja on siis kasvanut nyt, en tiedä miten, mutta nyt mitenkä on seuraillut tässä näiden karavaanareiden, siis uusien autojen ja vaunujen myyntiä ja vuokravehkeitä ja kaikki vanhat käy kaupaksi. Niin kyllähän ihmisillä on nyt kalustoa, millä kulkea. Mia Tommola on myöskin Sysmän yrittäjien puheenjohtaja. Minkälainen ilmapiiri Sysmässä yrityksen kannalta on? Minusta meillä on hyvä henki. Kyllä me täällä yrittäjät tsempataan toinen toisiamme ja yritetään keksiä yhteisiä juttuja. Ja meillä on tässä nyt vähän matkailuyrittäjien keskenkin vähän hankekuvioita ja muita ja yritetään miettiä yhteisiä markkinointeja ja miten me saataisiin ihmiset viihtymään Sysmässä mahdollisimman kauan, matkalaiset, ja käyttämään meidän palveluita. Ja mä oon sitä mieltä, että meillä on täällä kyllä ihan toisiamme tsemppaava positiivinen henki yrittäjillä. Mia Tommola on maahanmuuttaja, joka tuli Sysmään hevosharrastuksen kautta. Sysmän yrittäjät ovat huomanneet, että heillähän on eräs yllättävä yhteinen tekijä. Niin, se on hauska joo. Tuossa mietittiin muutama vuosi sitten, meillä on naisten päivän aamukahveja ollut, niin meillä oli iso lauma naisia aamukahveilla ja mietittiin, että meistä 99% on tänne muuttaneita. Että se on kyllä, meillä on tämmöistä, mutta en tiedä vaikuttaako sitten, onko ollut maa metsätalous pitäjä Sysmä, niin sitten me muulta tulleet. Meillä ei ole täällä niitä sukuja eikä tiloja, niin ollaanko me sitten alettu puuhaamaan henkemme pitimiksi. Pienissä kunnissa sujuva yhteistyö yrittäjien ja kunnan välillä tuntuu olevan onnistumisen edellytys. Miten hyvin asiat sujuvat Sysmässä? Mun mielestä kunta on edistänyt kyllä yrittäjyyttä. Meillä on tosi hyviä yrittäjäneuvontasopimuksia aloitteleville. Sukupolvenvaihdosasioissa apua saa kyllä, että siihen on kunta panostanut. Toki minä matkailuyrittäjänä näen myöskin paljon sitä hyvää kunnan tahtotilaa, mikä on ollut, että on haluttu panostaa vapaa-aikaan ja matkailuun. Että on tosi, että tämä tontti aikanaansa ennen minua on jo päätetty ylipäätänsä säilyttää keskellä kylää. Ja sitten on tehty päätös, että tehdään kunnan huoltotilat ja sitä kautta ollaan saatu sitten tämä tontti menestymään. Mutta kyllä tuonne Ilolan alueelle, Suopelon alueelle, niin sinne on lähdetty myöskin investoimaan ja nyt sinne on sitten saatu jo yrittäjiä investoimaan itsekin, kun alue on saatu mielenkiintoiseksi. Että teollisuus puuttuu. No teollisuus, joo. Ehkä se on se toisaalta meidän vahvuuskin, että lamat ja muut ei ole niin heiluttanut, kun on yksityisyrittäjiä, paljon yksinyrittäjiä. Niin ja vedet on puhtaat. Ja vedet on puhtaat, kyllä. Hyvä on. Hetken kuluttua käydään Päijänteellä katsomassa, miten puhtaita ne vedet ovat tänä päivänä. Saada tätä kuvausta varten ohjausluvan kapteeni Jorma Sainiolta Jenny Marialla. Mutta hän sanoi, että ehdottomasti ei. En tiedä kyllä, mistä se johtuu. Mennään turvallisuus edellä.
No mutta, missä tämä Jenni-Maria risteilee ja kuinka usein? Me lähdimme tuota Ilola Innin laiturista. Joo, kyllä. Laivan kotisatama on siinä, eli Sysmässä, ja risteillään eteläisellä Päijänteellä enimmäkseen Sysmä, Kuhmoinen, Parasjoki alueella, mutta myös käydään Luhangassa, Asikkalassa, Kalkkisissa, että aika laaja alue, millä toimitaan. Päijänne on Sysmän sielun ratkaiseva osa. Se ympäröi kaunista kuntaa joka puolella. Ollaanko me puhtaiden vesien äärellä? Kyllä me ollaan niin kuin puhtaiden vesien äärellä. Me tarkkaillaan koko ajan tätä Päijänteen vedenlaatua, ja Päijänteen vedenlaatu on erittäin hyvä. Ja ehkä jos ei ole käynyt katsomassa, miten hyvä vesi on Päijänteeltä, niin kannattaa tulla tarkistamaan vaikka Sysmässä. Mehän Helsingissä tarkistamme sen joka päivä litkimällä Päijänteen vettä. Tunnelin päästä tosi. Kyllä, eli se on melkein jo juomakelpoista, kun otetaan tästä, ettei paljon tarvitse käsitellä. Kylillä kerrotaan, että tonttien ja vuokramökkien ja mökkien ja minkä tahansa sisäänpääsyn Sysmään tarjoavan mahdollisuuden kysyntä on kasvanut valtavasti ja koronan takia. Se pitää kyllä paikkansa, eli niin, nythän on tullut niin kuin tietoon, että niin kuin etitään niin kuin vapaita tontteja, ja melkein niin kuin jos veden äärellä löytyy, niin se menee välittömästi. Ja sitten niin kuin myös Kuivanmaan tontit alkaa menemään kaupaksi, jolloin se kertoo, että kysyntä on niin kuin hyvää. Onko näköpiirissä, että muuttoliikkeen suunta kaupunkeihin on muuttumassa pois kaupungeista pikkuhiljaa? No, kyllä mä ainakin uskon niin, että niin kuin kakkosasuntojen määrä niin kuin näihin maakuntiin alkaa niin kuin lisääntymään. Ja sitten niin kuin ne työt, mitkä mahdollistavat etätöiden tekemisen, niin itse näkisi, että moni haluaa tehdä. Ja jos varsinkin niin kuin erilaiset niin kuin uhkatekijät, esimerkiksi vaikka tämä korona-asia, niin jos nämä pitkittyjät alkaa tulemaan useammin, niin varmaan niin kuin alkaa niin kuin ihmiset miettimään, että olisiko sittenkin turvallisempaa tämmöisessä maakunnassa asua, jossa pystytään etäisyyttä pitämään ja paremmin. Ja toisaalta niin kuin on sellainen niin kuin puhdas alue, että ei tarvitse olla tiivisti yhdessä. Että tämä kyllä tietyllä lailla, niin kuin, se riippuu paljon, miten niin kuin maailma kehittyy tässä. Markku Lepistö on kirjoittanut kirjan Toivo Pylväläisestä Päijänteen erakosta, joka asui tässä saaressa. Kuka oli Toivo Pylväläinen? Toivo oli tämmöinen oman tiensä kulkija. Lähti 10-vuotiaana maailmalle, kierteli eteläistä Suomea ympäriinsä ja kävi välillä armeijan. Tuli sitten tuonne Heinolan seudulle töihin valtion rautatiehallitukselle. Ja siellä oli sitten semmoinen sattumus. Hän oli rautatiesiltaa rakentamassa ja kanttiinin pitäjä tuli siunattuun tilaan. Ja kun työkaverit sanoi, että Toivon pitää kantaa vastuu tapahtuneesta, Toivo kantoi poliittisen vastuun ja Toivoa ei Heinolassa enää nähty. Ja hän muutti tänne. Joo, siellä luultiin, että Toivo on hukkunut Kymenvirtaan, mutta hän souti tänne eteläiselle Päijänteelle. Ja eli Kymenvirta. Sitten kuinka pitkään tässä? Hän oli 45 vuotta täällä ja tässä Koreakoivun saaressa hän asui 40 vuotta pienessä hirsimökissä. Hänellä jäi myöskin vaikutuksia sitten niihin harvoihin ihmisiin, joihin hän tapasi, joista eräs oli Lauri Rapala-niminen henkilö. Joo, tosiaan Toivo oli ammattikalastaja sillä lailla, että hän sai lisätienestiä samoin kuin Lauri. Laurihan on syntynyt tuossa Töijensalon saaressa vähän matkan päässä. Ja Lauri kalasti täkyraksilla ja Toivo oli kehitellyt tämmöisen huiman uistimen, joka matki muikkua, tämmöinen pieni 10-senttinen. Ja Lauri sai Toivolta pari ensimmäistä vaappua ja kun ne toimivat, niin Lauri totesi, että näitä pitää saada lisää ja rupesi itse tekemään sen jälkeen, kun Toivo oli häntä ensin opettanut. Ja tästä on seurauksena, että meillä on Rapala Oy, maailman suurin viehenvalmistaja tänä päivänä. Pixinmäen naapurissa sijaitseva Ilola Inn on Sysmän uusi matkailukohde, joka on kehitetty yli 100-vuotiaan hirsikievarin ympärille. Ilola Inniin pääsee autolla pihaan tai sitten veneellä laituriin. Kuvasimme täällä viime keväänä, kun paikkaa viimeisteltiin kesää varten. Koronakevät jylläsi silloin Uudellamaalla ja Ilolassa odotettiin kesää hyvin huolestuneena. Mutta mitä kesällä sitten tapahtui?
kyllä se sen koronan jälkeen, niin kyllä se kesä alkoi aika rivakastikin. Ja kun kesäkuu oli tosi hyvä kelinen, niin se kyllä näkyi meillä heti terassilla. Eikä kukaan puhunut koronasta, ei halaistua sanaa. Et kyllä ihmiset niin kuin selkeästi odotti sitä, että johonkin muualle ja pois se korona mielestä. Mitä sun nenä sanoo, että onko tässä kotimaan matkailussa tapahtunut jotain pysyvän luonteisempaa, että ihmiset osaavat arvostaa omaa kotimaataan matkailukohteena, ei vain pakon, vaan myöskin ihan tarjonnan parantumisen puitteissa? Toivotaan, todella toivotaan, ettei käy sitten niin kuin rajat avautuu ja sitten lähdetäänkin heti ulkomaille, että ainakin tässä kovasti kuulee puhuttavan, että kun me olemme niin onnellisia tästä puhtaasta Suomesta ja meidän luonnosta ja muusta, että toivotaan, että se myös näkyy sitten esimerkiksi hotellissa syksyllä ja keväällä. Läsnä olleet kertovat, että teillä on ollut tässä laiturissa kuin Monacon lahdella. Joo. Veneitä toinen vieri vieressänsä. Oli yllätyittekö te, että tämä Success on... Menestys on näin hyvä. No siinä mielessä, kun ajattelee, että me ei ole mainostettu juurikaan, niin siitä täytyy olla kiitollinen kyllä venekunnalle, että siellä puskaradio on toiminut tosi hyvin. Että... Pahimmat pelot eivät siis ole toteutuneet. No ei ole, ei. Mutta lievästi on toivomisen varaakin. Kyllä on, juu. Ja nyt tosissaan vähän kauhulla odotetaan nyt sitten syksyä, että miten tämä korona nyt sitten lähtee. Vai lähteekö jylläämään, että... Mitkä on olleet ilolajin hittituotteet tänä kesänä? Veneilijöitä, jos ajatellaan, niin meidän saunat. Meillä on kaksi saunaa, rantasauna ja spa-sauna. Ja spa-sauna, johon kuuluu uima-allas, niin on ollut todella nyt sitten suosiossa aika monen veneilijän. Ja sitten on tietysti meidän keittiö. Meillä on rotisseur-kokki, joten meillä saa todella hyvää ruokaa. Lisäksi, että meillä sitten viihtyy sen ruoan kanssa. Että, ja kyllä mä sanoisin, että se on tämä tunnelma, mikä meillä täällä on. Se on ihan omaa laatua. No, sinä et ole kovin vanha sysmäläinen, mutta olet työntänyt jalkasi maaperään kiinni ja asut täällä nyt. Viihditkö sinä? Viihdyn erittäin hyvin. En lähtisi takaisin Helsinkiin. Onko se niin, että kun verrataan stadia ja tämmöistä pientä paikkakuntaa, että Helsingissä riittää tarjontaa, täällä on mahdollisuuksia, jos vaan itse viittiin niitä ottaa kiinni? Niin, Helsingissä tuli käytyä teattereissa ja konserteissa, mutta täällä tulee tehtyä niitä itse. Et siinä on se ero ehkä suurin. Niin, mä luulen, että sä oot ihan oikeassa. Mm. Että ihminen on todella oman onnensa seppä. Kyllä, kyllä. Täällä on niin osallistavaa tämä yhteisö. No näin meidän entisten helsinkiläisten kesken, niin luuletko sinä, että on syntynyt vastakkainen muuttoliike oraalle jo, että ihmiset alkaa niin kuin miettimään, että onko tässä mitään järkeä näillä asuntohinnoilla ja näillä kulkutaudeilla? Pikkuhiljaa, mutta kyllä se kestää vielä. Kyllä se, täältä puuttuu ne työpaikat. Se on se ongelma näissä pienissä. Teidän pitäisi saada meitä eläkeläisiä sitten tänne, koska me emme ole työsidonnaisia, mutta aktiivisia ja vauraita ihmisiä. Siis tervetuloa, kun mietit, että mihin muutat. Kiitos, Satu.